Santa Croce. Se on fransiskaanien suurin pääkirkko. Kirkkoa on ruvettu rakentamaan 1200-luvun lopulla Firenzen varakkaimpien perheiden toimesta ja se valmistui vuonna 1442. Kirkko ja sen 16 kappelia ovat Brunelleskin suunnittelemia. Kirkon sisällä on myös monien firenzeläisten suurmiesten, kuten Galileo Galilein, Michelangelon ja Machiavellin haudat ja muistomerkit. Santa Crocen paikalla sijaitsi aiemmin pienempi kirkko, mutta kun fransiskaanien eli kerjäläismunkkien kannatus kasvoi, haluttiin rakentaa uusi kirkko, joka olisi suurempi ja mahtavampi kuin dominikaaneilla. Kirkon julkisivu on rakennettu vasta myöhemmin. Se koostuu 3 päätykolmiosta, joka on tyypillistä renessanssiajan kirkoille. Arnojoki tuli vuonna 1966, jolloin veden pinta nousi näin korkealle. Tulva tuhosi monia kirkon taideaarteita. Toisin kuin monissa muissa renessanssiajan kirkoissa, Santa Crocessa näkyy fransiskaanien tyyliin tyypillinen karuus ja yksinkertaisuus. Kirkko on tyyliltään goottilainen ja tämä poikkeaa siitä tyylistä esimerkiksi avaruudellaan. Kirkon itäpäässä oleva Cimabuen krusifiksi poikkeaa muista renessanssiajan krusifikseista sillä, että Kristuksella on silmät kiinni ja se näyttää tavallista kärsivämmältä. Kappeleissa näkee myös Gaddin 2 sukupolven tekemiä freskoja. Cappella de Pazzi on Santa Crocen suurin kappeli. Filippo Brunelleschi suunnitteli sen patsisuvun hautakappeliksi, hallituksen kokoustilaksi ja munkkien opetushuoneeksi. Kappeliin johtava pylväskäytävä on rakennettu jälkikäteen. Kirkon edessä sijaitsevalla aukkeella järjestetään vuosittain historiallinen jalkapalloa muistuttava ottelu.